Kippis ja kulaus. No niin, tervetuloa jälleen kerran tähän Seistain mamma arvostelee videoon, eli siellä on äiti mukana ja nyt tällä kertaa onkin sitten Catsmaxkin mukana. Apassi nyt ei ole tässä videossa, koska Apassilla on näin töissä käyvänä miehenä on iltavuoro sitten, mutta onneksi Mätsi sitten tuli messiin. Tässä videossa puhutaan tästä elokuvasta nimeltä Projekti Ave Maria, eli Hail Mary. Ja tämähän on ensi-ilta elokuva sitten, eli me puhutaan tästä sellainen niin spoilerivapaasti, ja sitten kun mä sanon, että spoilerit alkaa tästä, niin siitä vasta alkaa spoilerit. Eli sitä ennen pidättäydytään siinä, että mitä esimerkiksi niin trailerissa voi tapahtua, tiedätkö? Ensin fiiliksiä. Ei saa mitään sanoa. Saa sanoa, mutta niin kuin, ei puhuta semmoisia asioita, mitä ei... Niin kuin, mitä sä et haluaisi tietää ennen kuin sä näet. Niin. Ai, mutta kyllä mä sanoisin, että se oli outo elokuva. Joo, toi on ihan hyvä. Joo, eli tämähän on Ryan Goslingin tähdittämä elokuva ja sen ohjasi semmoset äijät kun en muista. Ei mitään hajua. Joo, kirjoitetaan nimet siihen alakulmaan ja tää perustuu sen kirjaan, jonka on kirjoittanut. Joku. En muista, pistetään sen nimikin tuohon alakulmaan. Voisinko lukea sen kirjan? Joo, ja se sama kirjailija on kirjoittanut sen Yksin Marssissa, mistä toi Ridley Scott teki elokuva. Siitäkin on varmaan 10 vuotta. Joo, varmaan 20 vuotta jo. No Ilmankos olikin vähän tuttuutta. Mä odotin vaan jotain kasvattamoa sinne. Perunoita. Niin, siinä oli vähän tuommoista. Ja siis tää kirjailija just on ilmeisesti tunnettu siitä, että se on tämmönen niinku vähän kovemman tason science fiction, mikä perustuu niinku tämmöiseen tieteelliseen tietoon. Niin, sitä hard science fictionia ehkä niinku, joo. Hard science fictionia ja kyllähän tää edustaa vähän sitä lajia sitten. Kyllä joo, ja siis mun mielestä se tuli hyvin ilmi, että niinku tavallaan jos on lukenut tieteiskirjallisuutta ja katsonut paljon tieteisleffoja, niin ja siis ihan vaan niinku tuommoista tavallaan tiedepohjastakin, ettei fiktiota, niin kyllä tässä oli paljon asioita, mitkä niinku oli tuttuja, semmoisia niinku ihan tieteellisiä asioita. Ja yleiset tämmöiset käsitteet, niinku mitä voidaan avaruusmatkailussa, niinku sentrifugit ja kaikki tämmöiset, että niinku heti tietää, että mistä puhutaan. Tässä on nainen, joka varmasti tietää kaiken avaruusmatkustelusta. Niin kun mä rupesin oikein kuuntelemaan, että tarviiko tommosia tietää tässä. Mä ajattelin vaan sitä, että tää oli siinä mielessä outo, että tää oli outo sekoitus, semmoista mukavaa elokuvaa, mutta välillä oli vähän niin kuin lasten elokuvakin. Mutta ei tää huono ollut. Tää huono ollut kyllä. Joo. Mutta sen mä sanon kyllä, että tuolta avaruudesta tulee pääosin kaikkea karmeita olioita, mutta nyt tuli aika symppis. Niin, tää oli ihan symppis olio kyllä tässä. Eli tosiaan, tää nyt ei mikään spoileri, mutta siis tässähän on Alien. Se näkyy siinä trailerista kyllä. Okei, joo. Niin, siis se oli ihan hyvin, mitä sä sanoit, että vähän tämmönen outo sekoitus, että tää on niinku lähestulkoon komedia paikoin, tiedätkö? Ja siis mä olin siinä vähän aikaa, että saakeli, tää on vähän liian hauska mulle, tiedätkö? Että vähän liian tämmöstä... Ei, kiva. Se oli vähän niin kuin sellaista slapstickia välillä, että nyt kompastellaan ja mennään tällä. Ja sitten se musiikilla oli vielä korostettu sitä. Se oli mullekin vähän sellainen, että älä nyt mene enempää tänne suuntaan. Mutta se oli vaan semmoinen vaihe oikeastaan siinä. Että joo. Kyllä se sitten siitä meni tavallaan enemmän semmoiseksi tieteistarinaksi. Ja niin kun vähän tuli, niin kun jossain määrin tuli Arrival mieleen. Ei tosin menty niin totiseksi missään vaiheessa. Mutta Niin täytyy... Joo, mä vaan. sanon yhden tähän. Siis täytyy sanoa, että tämmöisestä niinku hard science-elokuvasta, niin siis tää on kyllä varmasti lepposin niistä. Niin tää ei ota itteensä kauhean vakavasti kuitenkaan. Sellainen ryppyostsaisesti, niin jos verrataan just siihen Arrivaliin, niin missä on kaikki niinku hampaa tirvessä, että tää on kovia juttuja, mutta tässä oli ihan erilainen meininki. Niin mä sitä musiikkia nyt lähdin miettimään, että siis siinähän oli lopussa, että se tuli niinku tää Arja Saijonmaan laulu, että elämältä sain kaiken. Niin, mä ajattelin, että ei tää enää, tää saa jäädä niinku pois, että oli liian pitkä sillä osin. Että... No siis sitä mä mietin itse tossa, että tavallaan nykyään on tosi vaikea lopettaa elokuva. Tiedätkö, että se elokuvan lopettaminenkin on niinku taito. Ja siinä ollaan ehkä käyty vähän huonommiksi. Että en mä sano, että tää nyt niinku loppupäästänsäkään oli mitenkään niinku ihan sikana ylipitkä tai muuta. Kyllä se olisi voinut olla vähän lyhyempi, mutta se, että miten se leffa lopetetaan, niin periaatteessa
katsojalle voisi jättää enemmänkin niin kuin, tiedätkö, semmoista, että no, mitähän sen jälkeen tapahtuu. En tiedä, mutta niin kuin, olipa kiva tarina. Niin, oliko tämä vähän niin kuin ystävyys avaruusolennon kanssa? Niin, mikä se tarinan ydin loppujen lopuksi oli? Niin. Että oliko se niinku tämä tehtävä vai oliko se tämä ystävyys vai? Kun mä välillä ajattelin, että se oli se mielikuvitusolento, joka siellä koputteli. Että se oli sen verran avaruus sekaisin, että se... Se olisi ollut kyllä tosi leimi, jos näin olisi. Mutta mun mielestä tämän elokuvan teemat on niin kuin nimenomaan siis semmoinen uhrautuvuus. Kyky uhrata itsensä isomman hyvän puolesta ja myös niin kuin ystävyys, tämmöisen niin kuin täysin niin kuin, tiedätkö, ystävyys ylittää niin sanotusti kosmiset rajat. Mutta sehän pakotettiin sinne retkelle. Joo, mutta se pistettiin piikkiin ja se joutui lähteä. Joo, mutta se oli hyvä mun mielestä, se kasvoi ihmisenä. Siis, niin, kasvutarina. Joo, semmoista niin kuin hyvä draamahan on aina, että se hahmot niin kuin kehittyy. Niin tässä kyllä hahmo selvästi kehittyy. On ihan samaa mieltä. Jaha, nyt mentiin taas jotenkin oudosti, kun mä ajattelin, että se olisi vähän niin kuin sitä, että se olisi ensin vähän niin kuin uhkaillut sitä se olento. Mutta hetihän se oppi kielen, jees, kaikki meni hienosti. Se voisi olla vähän tylsä ehkä kuvata elokuvassa se, että niinku ihan jokainen askel siinä, miten ne oppii. Niin se olisi voinut niinku hakata sitä jotenkin sillain, että siitä olisi niinku, no kumpi vaan. Mutta eikö näitä avaruuselokuvia ole jo aika paljon, missä niinku heti vähän, hakataan ja mutta kun tää oli heti, että no niin, sanoja. Se oppi heti hienosti. Eihän meille kerrottu, kuinka kauan siinä meni. Ei kuukausikaupalla siis siinä voinut, kehittää sitä. Mä käsitin, että siinä menee ainakin viikkoja. Niin. Ainakin viikkoja kyllä. Että niin. Ei se varmaan yhdessä päivässäkään. Niin. Joo. Ai, mä ajattelin, että se meni siitä ja tuli ja se oppi jo saman tien. Mutta... Mitä sä oot mieltä Ryan Goslingista, tää näyttelijä, joka siinä on? Onko sä nähnyt hänen elokuvia? Niin kuin Masa kertoi, että se oli siinä Barbissa, siitähän se kyllä oli tuttu. Mutta onko se ollut jossain sota-elokuvassa tai jossain jotenkin? En tiedä. Se oli sillä Drivessä, mutta en mä muita muista heti. Onhan se paljon ollut. Harvemmin mun mielestä, en ole nähnyt itse asiassa on toisessakin avaruuselokuvassa, se oli se First Man, se kuulentoelokuva. Okei. Niin. Ei mitään. Mutta oli ihan kiva. Kyllä, sopi. Ehkä olisi voinut vähän rososempikin olla. Niin tämähän on vähän semmoinen kyllä yhden miehen show, että niin. Siis tosi vaativa rooli kyllä, että niin pitää 2,5 tuntia kasassa siinä ja kyllä mun täytyy sanoa hyvin suoriutu. Että. No musiikit oli vähän hit and miss, tiedätkö, että välillä liian lapselliset, mutta siinä esimerkiksi se yksi kohtaus, missä ne kerää sieltä ilmakehästä tavaraa, niin siinä oli ihan upea musiikki kyllä. Joo, siis tosi eeppinen kohtaus. Ja siis visuaalisesti tää leffahan oli niinku aivan niinku top notch, että mä ihastelin sitä. Kyllä. Että onpa upeata nähdä tämmöistä science fictionia, missä niinku se visuaalisuus ei ole sitä, että avaruusalukset räjähtää ja tiedätkö, niinku laaserit, että alukset lentelee tällainen näin. Se vähän kyllä räjähtelikin. No ehkä vähän, mutta niinku siinä siis oli enemmän just tämmöisiä niinku just ilmakehän ilmiöitä ja sitten niinku just sitä kaasuplaneettaa ja siis tämmöisiä, siinä oli sitten näitä infrapunanäkymiä ja muuta, mitkä oli mun mielestä tosi hienosti tehty. Ja sit niinku, tavallaan, siinä annettiin myös aikaa niinku semmoiselle maalailevuudelle, tiedätkö, niinku, että siinä ei ollut kiire siihen seuraavaan kohtaukseen, vaan että okei, se niinku tuli mieleen se yksi kohtaus, missä ne kerää niitä jotain partikkeleita. Ja sit kun sä sait sen keräimen käyntiin, niin ei sillä ollut mitään, sen piti vaan odottaa. Sitten se rupesi heittää volttia siinä. Tavallaan niinku, mä mietin, että onpa rauhallinen kohtaus, tiedätkö, että okei, että niinku, se elää hetkessä nyt tossa toi kaveri. Että kyllä voisi sanoa, että sellainen niin pienistä niin kompasteluja ja tämmöisistä humoristisista kohtauksista, jos ne niin ylittää tässä, niin täytyy sanoa, että tämä oli aika niin tämmöinen aikuisille suunnattu elokuva. Tämä ei ollut niin semmoinen Star Wars-tyylinen tai mikä tämmöinen seikkailuelokuva, vaan niin tämä oli oikeasti aitoa science fictionia. Hyvän mielen elokuva. Joo. Enni käveli tuossa ohi teatterille, kun lähdettiin, niin sekin sanoi, että niinku hyvän mielen elokuva. Joo, kerrankin oli, että niinku, tiedätkö, että eikä se loppunut sellainen pessimistisesti, tiedätkö, että maailma oli, se on hyvä. Mä ajattelin, että varmaan sillä lailla, kun se palaa sinne, tiedätkö, se pääsee kotiin takaisin ja sitten huomaa, niin maailma on tuhoutunut. Ihmiset on tappanut toisensa ja sitten koko matka turha.
Mä jotenkin jäin kaipaamaan, mikä elokuva se on, kun se kun ne on siellä avaruudessa sitten niin kaksi ja se tai siis se sä oot kattonut kanssa sen. Joo, vähän vihjeitä lisää. No, nainen pelastuu rannalle, sitten tippuu avaruudesta, sisukkaasti ohjaa ja sitten Sehän se Gravity. Gravity. Siis se tuli kans vähän mieleen. Joo, siis siinä oli kans vähän niitä maisemia. Joo, ja se oli kans yksin. Yksin tavallaan avaruuden armoilla, niin samoja teemoja. Kyllä, mutta tämä nainen oli niinku sinnikkäämpi. Että tämä oli vähän semmoinen, se jotenkin, se oli kauhean huonosti valmistautunut siihen matkaan. No ehkä ymmärrettävästi, kun tuossa leffan aikana sitä kerrottiin, jos ei nyt vielä spoilata kauheasti, niin kyllähän sinne sitten selitettiin, että miksi tämä kaveri ei ollut niin valmiina siihen tehtävään. Joo, mutta mun mielestä siis Gravity on yksi parhaimpia näitä avaruuselokuvia kuitenkin. Että, joo, se oli kyllä, siinä, se oli hyvä aikanaan kyllä. Joo, mutta sanotaan nyt arvosanat ja mennään sitten vähän syvemmälle sitten. Mä sanoisin, että siis mä mietin, olisiko se 4. Se on 3,5 ja 4 välissä. Mä huomenna varmaan osaa sanoa paremmin. Mutta siis kyllä se saattaa olla 4. Joo. Mä oon ihan samaa mieltä, että siis mä olin kanssa sellainen, että okei, jossain vaiheessa meni jo, okei, tää on kyllä 3 filmi, mutta kyllä se pitras aika hyvin sitä loppua kohti ja kyllä täytyy arvostaa sitä, että nykyään tehdään vielä tommosia filmejä, mitkä ei ole niin kuin seikkailu, taistelu, lasten paskapääfilmejä, vaan niin kuin ihan voi niin kuin aikuisetkin katsoa ja niin kuin saada semmosia niin kuin okei. Eikä minkään franchisein jatko-osa tai esiosa. Niin just, ja myöskin siis sillain, että tiiäksä, se ei mennyt, se on vähän erilainen. Joo. Joten kyllä mä menen 4. 4/5 tähteä sitten, niin sillä mennään. Joo, mä taistelen sen 3 ja 4 välillä kanssa tässä, että vähän kovempia otteita olisin kyllä kaivannut tässä että jotain kovien semmoista. otteiden Niin, tiedätkö te vähän, että olisi saanut vähän niin kuin säikähtää. Kyllä. No pari kertaa kyllä sä toi säikä vaikka kuinka monta kertaa, niin kuin ihan tyylisen. No ne koputukset oli aika, kun se hivi sieltä hakkaili, mutta no joo, jos mä sanon sen 3,5 kanssa, niin siihen on nyt tyytyminen. Hyvä. Ja tässä nyt sitten vielä heitetään vähän spoilereita, eli nyt jos oot menossa kattoo elokuvaa, vaikka vielä et halua spoilaantua, niin pistä video nyt pausille ja palaa sitten myöhemmin takaisin, eli nyt sitten spoiler. Mutta kannattaa mennä katsoa, siis ehdottomasti. Kyllä. Siinä oli iso spoileri, no niin, moro. Ei vaikka. Joo, siis elokuva kertoo tosiaan projekti Ave Mariasta, eli Hail Mary, semmoinen avaruusalus, joka lähetetään sitten tuonne Tau Ceti-tähdelle ja siellä sen takia, koska on auringossa on jotain tämmöisiä, mitä ne on, astrofagit. Niin, pieniä partikkeleita, jotka sitä ei kyllä selitetty ollenkaan, miten ne auringolle tekee. Mutta siis ne imee energiaa. Okei. Joo, ja sitten hirveästi on tieteellistä jargonia, mutta siis pointti on se, että Tau Cetissä se homma ei toimi. Niin, kaikilla lähitähdillä on sama homma. Se on vähän niin kuin syöpä, joka leviää tähdeltä tähdeltä. Joo, ja sitä Ave Maria avaruusalus on periaatteessa ihmiskunnan viimeinen toivo. Ja 30 vuodessa sitten kaikki tuhoutuu sitten, jos niin, tai miten se oli, että 15 astetta laskee maan lämpötila 30 vuodessa, että se alkaa olla jo aika kriittistä. Just, joo. Joo, eli sinne lähtee. Siinä sitten käy pieni onnettomuus ja sen takia sitten Ryan Gosling on yksin täällä tehtävällä sitten. Mies, joka ei ollut ensinkään valmistautunut tämmöiseen koitokseen sitten. Sehän joudut vähän väkisin vedetään sinne. Joo. Ja siellä sitten, kun se on saapunut sinne, niin siellä sitten ihmettelee, että mitäs täällä on, niin siellä on toinenkin avaruusalus. Vähän ehkä epärealistisesti, että miten ne olisi just sattunut kohtaan. Niin, ehkä niillä on hyvät tutkat niillä ei. Musta tuntuu, että se vähän niin kuin imi sitä. Siinä oli jotain magneettia tai jotain. Että se tuli heti sen luo. Koska nehän otti sen kiinni. Niin. Joo. Niin, mutta avaruus on kyllä niin iso paikka. Ei kuule, se oli hyvin kuule. Siinä kuule oli kovat otteet, kun se lähestyi. Siinä oli niitä kovia otteita sitten. Joo, se pistettiin niin kuin jumiin. Joo, että siinä on, ehkä vähän niin kuin ensin tulee sellaista jännitystä siinä, mutta sittenhän se käy ilmi, että se on samalla tehtävällä tämä Rocky, minkä se nimeä sitten tämän avaruusolion, koska se on semmoinen kiviolio, mikä sitten pyörii ympäriinsä ja
Sillä on sama tehtävä ja sama kohtalo, että se oli jäänyt kans yksin siitä porukasta sitten, kun kaikki oli kuollut säteilyyn. Se on vähän kummallista. Kivi, miten se kuoli säteilyyn? Eikä ne jotain on siellä kiven sisällä. Niin. Mä mietin kanssa niiden fysiologiaa, että minkälaisia olioita ne oikein on. Niin ja siis miten ne ei ole tiennyt säteilystä mitään, jos ne on kuitenkin avaruuteen mennyt. Niin. Plus sitten niin tätä mä rupesin miettimään, että okei, siinä puhuttiin säteilystä, että sitten meni sen kaasujättiläisen ihan lähelle ja tommoset isot kaasujättiläiset, ne kerää ihan mielettömän niin kuin säteilyn niiden ympärille. Että ei ihmisillä olisi mitään asiaa mennä johonkin Jupiterinkaan lähelle. Mutta tämä tyyppihän oli niin kuin lasipallossa. Joo, niin koko oli. aika, Niin että siinä oli sitten tämmöinen niin kuin suojamuuri sitten. Olisiko se estänyt jotenkin sitten jotain? Niin, en tiedä niin. Ei me tiedä. Mutta joo, tää on ihan mielenkiintoisesti tehty. Siis tällainen nimenomaan niin kuin, on hauska seurata, kun nämä yhdessä niin kuin keksii sitten, tiedätkö, että miten ne tekee. Ja sitten, vaikka se nyt ei, en mä ainakaan tajua puoliakaan mitä ne tekee, mutta niin kuin, kuitenkin ne hyvin niin kuin, kekseliäitä kavereita molemmat on. Ja siis tästä just tulee se, että niin kuin, hyvän mielen elokuva. Tiedätkö, niin, joo. Sitten lopuksi niiden menee pieleen joku kasvatustyö siinä sitten, kun ne koittaa sitä hyvää bakteeria kasvattaa jotakin. Ja niin, tai tapahtuu odottamaton reaktio. Joo, kyllä. Ja sitten tämän on valittava, lähteekö kotisatamaan vai sitten meneekö pelastaa tätä kivistä. Joo. Ja hän tekee sen ratkaisun sitten, että laittaa ne kaikki näytteet, mitkä hänen piti sitten kerätä sieltä tähdeltä, niin mites niitä niin paljon lähti niitä matkaa? Oliko siellä niin paljon niitä näytteitä? Vara, että jos joku ei pääse perille, niitä oli neljä sitten. Niin mäkin ymmärsin, että jokaiseen sitten. Että niin. Ja sitten hänellä oli tämmöinen päiväkirja sitten, logi, minkä hän oli tietokoneelle sitten ladannut joka päivä jotakin. Ja sitten ne saapuivat maahan. Se oli mikä vähän hämäs tuossa, että minkä takia se tietokoneella ei ollut ohjelmoitu selittää, että mikä tämä homman nimi on. Kun sillä meni kun sillä meni tosi pitkä aika siihen, että niin se sai selville, missä se edes on. Niin, miksi se tietokone sanoi, että joo moi, että sä oot varmaan muistinmenetys, mutta älähän nyt hätäile. Niin. Mä kerron sulle nyt kaiken, mitä on tapahtunut tähän asti. Mutta ei se toisaalta kysynytkään. Sehän oli, olisiko silloin ollut joku paniikkikohtaus tai jotain, ja ehkä meille ei vaan näytetty sitä, kun se myöhemmin meni kysyyn siitä. Mun mielestä se meni tosi kauan. Se meni tosi kauan siinä, että se alkoi muistaa niitä. Niin siis omia juttuja, niin. Joo. Niin, mutta kyllähän se sen tehtävän sitten rupesi muistamaan aika nopeasti. Niin, ja siis sitähän me ei olla mainittu ollenkaan, että siis tässähän kerrotaan takaumana sitten tämä, että mitä siellä tapahtui siellä maapallolla, ja sehän aina erotti siitä, että nämä avaruuskohtaukset, niin ne oli IMAX-kuvalla, eli se oli laajempi, tai siis isompi kuva, kun sitten taas ne, mitkä tapahtuu siellä takaumassa, niin oli kuvattu sellainen viteskreeninä, eli se on hyvä idea. Niin, et sä et tajunnut yhtään, mitä se jälkeen, joo. Joo, ei siis teknisesti kyllä. Oli ihan top notch kyllä, ja hyvän näköistä 4K-kuvaa, ja nimenomaan tyylillä tehtyä. Ja siitä mä tykkäsin muuten siitä avaruusaluksesta, tiedätkö, että se ei ollut sellainen perinteinen avaruusalus, mitä nykyään on, että isot aulatilat ja valkoista pintaa ja tämmöistä, tiedätkö, kaikki on kuin joku Mac-shoppi, tiedätkö, niin, mutta Apple-shoppi, mutta tää oli aika ahdas, siellä oli tikkaita ja siinä yksi semmoinen näköalaikkuna. Se on aika realistisen oloinen, kun on katsonut kuvia ISS-seltäkin. Niin. Kaiken kaikkiaan, kyllä mä sanoisin, että kyllä tää on ehdottomasti, siis mä annan ehdottomasti suosituksen kyllä tälle. Tää oli erilainen elokuva. Mä aina valitaan siitä, että minkä vitun takia nykyään tulee pelkkää paskaa. Tää ei ollut muista pelkkää paskaa. Ei tää missään nimessä täydellinen elokuva ole, mutta tää on kuitenkin askel mun mielestä hyvään suuntaan, tiedätkö, että tämmöisiä mä kaipasin lisääkin elokuvateattereihin kyllä. Kyllä, tässä oli originaali tarina. Sitten sä et voinut arvata, mitä tässä tapahtuu. Tai sä et ainakaan heti tiennyt, että mihin suuntaan tämä menee. Tässä ei pidetty katsojaa ihan tyhmänä. Joo. Tässä ei selitetty joka asia ekspositiolla. Selitetään, että tässä nyt tehdään sen takia tällä ei koska. Ja sillä ja sillainen. Sitä mä vähän pelkäsin, kun tässä ruutuun alussa tuli teksti, että Amazon esittää, että Amazon Prime-elokuvata. Pelkäsin sitä, että eli suoratoistoa varten
no ei tää sitä varten kyllä ole tehty. Siis tää on selvästi tehty elokuvateatteria varten ja sit se tulee varmaan suoratoista, mutta anyway pelkäsin sitä, että niinku, siinä on semmoisia, että niinku, koko ajan kaikki selittää, että hei nyt seuraavaksi tapahtuu näin, koska me tehdään näin, koska pitää tehdä näin, mutta ei tässä nyt ollut ihan Joo, tää ei ollut War of the Worlds. Ei onneksi. Ei ollut, ei. Mikäs tämän budjetti oli ollut? En muuten tiedä. En tiedä. Oliko tämä niinku tämmöistä kovaa rahaa, Kyllä, kovan rahan elokuva? ei tää varmasti halpa ollut. Ei kyllä. varmaan ole kyllä halpa. Niin. Jos niinku tekee mieli käydä elokuvissa joskus, niin kyllä tässä nyt on ihan hyvä vaihtoehto käydä elokuvissa. Katsoo vähän erilainen filmi. Mä haluaisin käydä elokuvissa, mutta mä en halua mennä katsoa niinku huonoja elokuvia. Joo, kyllä tää ihan rahansa väärti oli ja siis sillain, että niinku, ainakin mun mielestä niinku toistaiseksi paras tänä vuonna kyllä, mitä on nähty elokuvateatterissa. No, mun tuli ikävä vähän alienia. Se iski heti tosta läpyt tosta naamaa ja kaikkea, että tossakin olisi voinut toi vähän hyökkiä jotenkin. Niin, no, enempi. ei tää ollut semmonen elokuva. Niin, ei ollut niin sitten, mutta kiva elokuva. Joo. Oli kyllä. Noniin, se siitä ja menehän nyt katsomaan ja kerro sitten mielipiteesi, mitä tykkäsit elokuvasta Ave Maria taikka Projekti Ave Maria, Hail Mary, oh yeah, over and out. Näkemiin.